Hei vaan, hei vaan. Juha tässä, moi. Teemu on tossa. Hei Teemu. Hei, terve, terve. Ai vitsi, kivat mestat hei sä löysit meille. Ihan vaan tähän alkuun tietenkin pakko sanoa miksi me ollaan tässä näin mikkien ääressä, niin, niin me ollaan sunkaan tunnettu pitkän aikaa ja me aina höpötellään eri asioista ja me ihmetellään ja kummastellaan kaiken näköisiä maailman juttuja. Ja joka kerta, kun siinä ympärillä tai muita, niin aina joku sanoo, että hei, nykyaikaa, miksi te ette tee digitaaliseen muotoon näitä teidän höpinöitä? No nyt me ollaan tässä. Niin, me ollaan tässä ja me on, meillä on aika paljon aiheita, mistä me puhutaan, mutta, mutta se on kyllä makeeta, että pystyy puhumaan joka asiasta. ja Ei aina ole samaa mieltä, mutta, mutta nimenomaan tavallaan se avartuu se juttu, että kun näkee vähän muistakin sektoreista, mitä, mitä mieltä ihmiset on. Niin aina voi, asioita voi ihmetellä ja kyseenalaista ja kysyä, että miksi joku on näin ja, ja on, mutta myöskin mun mielestä pitää voida kysyä, ihmetellä, se, ihan sama mihin se liittyy, niin ainahan voi heittää se, en meilläkään kaikkia faktoja asioista, me voidaan tässä näin puhua ja, ja sanoa, että me ajatellaan, että tämä saattaa olla näin tai joku näin ja sitten tietenkin jos ilmenee jostain jotain muuta, niin sittenhän me otetaan mielellään vastaan. Juuri näin, mielipiteitä on niin monta kuin ihmistä ja Mua on aina se, että, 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 että mitä mieltä ihmiset on ja minkä takia. Niin. Ja, ja sitten oppii itsekin aika paljon. Ja, tota, eihän se tarvitse aina olla samaa mieltä, mutta tota, ihmisten tarinat ja niiden tavallaan pääseminen niiden niin kuin, päähän sisään niin on aika mielenkiintoista. Mä ajattelin, että jos tähän alkuun kuitenkin paketoidaan, meilläkin on nyt aika minimaalinen, koska meidän pitää lähteä pelaamaan golfia. <tos> <tos> niin, <tos> <tos> niin, tota, ja illalla, mm. illalla on sitten vielä Daxien matsi. Mutta jos Nyt koska presidentinvaalit, nehän on tässä näin tapetilla. Ää, mun mielestä saudirahoista paljon puhutaan ja ammattilaisurheilusta, niin, niin no, tuossa on ainakin muutama, mitä mä haluaisin pikkasen tässä näin jauhaa no. jäpän kanssa, jos sopii. Mutta presidentinvaaleista, mietitkö Teemu ikinä siis sillä tavalla? Ää, mäkin kävin täällä, tai käytiin äänestämässä ensimmäisellä kierroksella tuolla ää, Los Angelesin konsulaatissa, Suomen konsulaatissa, ja silloinhan meillä oli ehdokkaita iso liuta, mutta mun mielestä on ihan validia ajatella, että miksi kaikki nämä ehdokkaat on siellä, koska jos ihan rehellisesti sanotaan, niin kyllähän osa heistä, heidän täytyy tietää, että he, heillä on mitään asiaa presidentiksi. Joo, mä olen samaa mieltä, me ollaan tässä puuttunut monta kertaa, että mikä se niin kun, syy on alun perin, minkä takia ne on on mukaan. Että, että kyllä, ne on pakko tietää, että niillä, jos niillä on prosentin tai seitsemän prosentin mahdollisuus, tota, niin, niin onko se enemmän sitä kuitenkin sitä PR ja sitä, että tavallaan, että tuodaan omaa, omaa niin kun sitä ehkä silmällä pitää eduskuntavaaleja tai jotain muuta, mutta tota, ja kuitenkaan tämä ei ihan halpaa leikkiä. Niin, koska se on siinä kanssa, että vaikka niin. et pelaat sitä itsellesi tai puolueellesi tai, tai haluat vain muuten ylipäätään olla mukana, niin se kuitenkin se maksaa rahaa. Se maksaa rahaa ja se on varmaan aika kova, tiedätkö, kun katsoo noita vaalit, ja paljon matkustaa ja, ja edustaa, niin se ei ole mikään ihan helppo paketti. Tota. Mutta tietysti on se hienoa, että, että on ehdokkaita ja, ja varmasti nekin oppii siinä matkan varrella aika paljon. On mielenkiintoista, mielenkiintoista on toinen ollut Tietysti se, kun on, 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 tottunut 2015 vuodesta lähtien seuraa Amerikan politiikkaa tosi paljon, monta tuntia päivässä. Ja mä, mä si, sikäli erikoinen, että mä katson, mun kaveri sanoi hyvin, että jos haluat oikeasti tutustua politiikkaan, niin sun pitää katsoa kumpaakin puolta. Täällähän on vain demokraatit ja, ja, republikaanit. Ja, ja mä otin, otin, sen kyllä aika vakavasti. Mä katson, sekä se CNN että Foxia aika, aika, aika niin kuin tasapuolisesti. Ja on aika hyvä kuva siitä, mitä niin kun mitä, miten voidaan puhua samasta asiasta kahdella täysin eri tavalla ja, ja kun puhutaan näiden amerikan pressavaaleista, jopa oman puolueen niin kuin välissä, välisestä kamppailusta, niin se on, se on aika likasta hommaa ja se on todella, niin kuin, tuntuu, että ihme, tai ihme on, että ne ei mennyt enemmän tunteisiin, koska se on tosi niin härskii touhu ja nyt kun näki Suomen homma, niin ne on kaikki niin kuin body että, mikä tavalla niin. tavallaan kyllä ihan makeekin, mutta jotenkin tuntuu, että ei haastata haasta tarpeeksi toisaa, eikä etsitse niin niitä, eroavaisuuksia niin paljon, ja se ehkä mua niin on, pistänyt silmään, että ne on niin kuin jopa tietysti kohtuudella ja, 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 ja niin kuin kohteliaasti niin. olisi roustaa vähän, että, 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 Omia, omia näkemyksiä, mikä ero, ero muistaa. Joo, siis tuossa, tuossa on niin kuin hyvin juttu. Mä mietin sitäkin just, että kun tavallaan ajatellaan, siis demokratia perustuu siihen, että pitää olla valinnanvaihtoehtoja, pitää olla erilaisia näkökantoja, mielipiteitä ja jokaisella on niihin oikeus ja, ja asioista voidaan väitellä, mutta ei, ei pitäisi mennä niin sen rajan yli, mitä valittaisi tänä päivänä tietysti paljon tapahtua, mutta noissakin on paljon puolueita, niin just se, se rahoitus sinne, että jos et sä itse rahoita itseäsi, niin ainakin mulla olisi sellainen ajatus, että se tulee sieltä puolueelta, pakko tulee, koska jos nyt, jos, jos mä olisin ihminen, jolla on vaikka yritys ja mulla on siellä löysää rahaa, niin mik, lähtisinkö mä sponssaamaan, okei, jos se olisi mun ystävä, niin varmaan silloin solidaarisuudesta, mutta just se, että nyt tulee ehdokas, jonka kannatus on valmiiksi 0,5, ja sä, tiedät, sä valit, mm. niin miten sä saat multa sen rahan, miten sä sanot mulle, että hei, sun kannattaa sponssaa mua, koska en mä ole nähnyt politikoilla, tiedät sä, tiedä, niin kuin Juhan jätehuolto Oy sponssia missään mm. haastattelussa. <laughs> tiedät, että tavallaan se rahahan menee hukkaan, jos nyt näin voidaan sanoa. Kyllä, jos katsotaan nä tämän ekan kierroksen jälkeenkin, niin Öö, oliko Haaviston, Haaviston jengi hankki puolitoista miljoonaa parissa päivässä. Niin, niin niinku, mihin se raha menee? Onko se, niinku, se, on, se on, on isoja rahoja tota niin, mutta tarvitaanko sitä niinku... VR-liput on kallistunut tänä päivänä. <laughs> Ja, ja mihin ne muuten, jos sitä jää, niin mihin, mihin ne rahat muuten menee? Se on, se muuten hyvä kysymys, koska kaikki enää sanoo suoraan, että rahat on mennyt. Niin. Mutta mihin ne on mennyt? Niin. Onko niistä kirjaa? Meneekö ne takaisin puolueella puolueelle? niin, kuin, niin. Se on, eikö tämä ole kuitenkin, kuitenkin, henkilökohtainen? Tähän, tämähän ei ole niin kuin puolukki, vaikka sekin voi ehkä tietysti vaikuttaa, mutta niin. eikö tämä ole enemmän tämmöinen henkilökohtainen? kilpailu, mistä niin kuin No mun mielestä ainakin presidentti pitäisi olla puolueeton tavalla. Että okei, ne tulee puolueesta, mutta mulla on aina ollut semmoinen mielikuva, ja sehän on aina ensimmäisenä sen puheessakin, haluan olla koko kansan presidentti, niin silloin mm, se puolesta. No se on hyvä kysymys, koska silloinhan sillä puoluekannalla periaatteessa ei pitäisi olla merkitystä. Toki tänä päivänä kyllä varmasti joku äänestää yli puoluerajojen, mutta ihan varmasti on niitä ihmisiä, joilla on vaan se, että se on tullut äidinmaidosta tai isän, isän hampaista tai mistä ikinä on se, että hei, minä en, se on aina kepulainen mm. ja muita en äänestä. Eikä edes kuunnella, että mitä, onko kannat muuttunut ehkä niin viimeisen sadan no. vuoden aikana. Mutta tätäkin varmasti, Se, että joku ei äänestä ihan vaan sen takia, että koska ei, halua, ei pidä äänestää ketään muuta kuin tätä. Sitten toinen homma, mitä minua on kiinnostanut, miksi niin kuin, Jenkeissä on, on jo kaksi isoa puoluetta. On sieltä että ihan pikku pieniä, mutta en niistä, mä en ikinä kuule, mistä edes puhutaan. Ei, toi on muuten jännä. Mä, sorry, mä sanon vaan nopea, kun sä sanoit tuosta tv ja täällä, että, että okei, siellä voi olla niitä jotain independent juttuja, mutta lähtökohtaisesti on de, republikaanit demokraali. Sitten meillä on TV-ohjelmia, jossa mun rakastamat talk Show isännät ihan selkeästi myllyttää ja löylyttää esimerkiksi tässä tapauksessa Trumpia, kun se on republikaani, niin illasta toiseen Okei, siellä täällä saattaa olla Bidenista vitsi, mutta et se on niin, niin räikeätä ja niin selkeätä. Niin se, se, on mua pistänyt. Ja niin kuin säkin sanoit, CNN on ihan pelkästään mm. pelkää, että demokraatit on parhaat ikinä ei ja Ja sitten taas Foxilla se on päinvastoin. Mutta kun nämä on mediaa, niin ei mitään puolueettomuutta, mutta no. ei mitään semmoista, että kohdellaan jotenkin. Taas. Mä ymmärrän, että vitsejä tehdään, mutta se on niin, nyt se on niin kuin Jimmy Kimmel, se on niin henkilökohtaista. Se on nimenomaan. Lihaa. Ja, aina puhutaan, että joku on jakanut maan kahtia. Ja Esimerkiksi Amerikassa tämä aina ollut 50-50 lähellä, niin. että se kumpi pystyy saamaan muutaman irtoäänet enemmän, niin se tulee voittamaan. Mutta se, että tosiaan niin kun sen takia mä puhunkin tästä, että, että miten törkeä tämä on tavallaan, niin kun, miten yksipuoliset tämä on niin kumpaakin suuntaan. Mm. Ja mä oon aina yrittänyt selittää mun, mun tota, Euroopassa, että kun, kun puhutaan esimerkiksi Trumpista, niin se, mitä, mikä media tulee Eurooppaan, niin sehän tulee täysin sienen. Okei okay, BBC mutta sekin on enemmän niin kuin demokraattinen, Kyllä. niin se on vähän sama, kun mä yritän sanoa, että, että kun sä meet oikeuteen ja sä kuuntelet vaan syyttäjää, mm. niin sä saat täysin yksipuolisen kuvan. Mm. siitä asiasta, mitä se todellisuudessa on. Niin, kyllä. Mutta täytyy sanoa kyllä se, että... Tota... Suohan on puhuttu, kaikkiaan puhuu, että Teemo on, se on Trumpin mies, niin kuin näin, mutta mä nyt tunnen sua sen verran, mä tiedän, että se mikä siis Trumpin mies sillä tavalla ole. Ei, en, en kyllä en... myös negatiivista hänestä. On, no niin, siis en mä, mä, en oikeastaan hyväksy sitä, mitä se käyttäytyy ja mitä se puhuu. Tämä onhan se käsittämätöntä, että tämän kokoinen maa, ja meillä on kaksi Ehdokasta. Joka toinen on yli 80, täysin höperö. Et ties kuka hän on. <laughs> niin, ja toinen on melkein 80, joka puhuu ihan mitä sattuu. Niin, niin kyllä mua ihmetyttää. Mitä tämä on eiks... melkein 400, no 360 miljoonaa ainakin joskus ollut. Että, mutta niin kuin käsittämätön määrä ihmisiä. Käsittämä, niin käsittämätön. Meillä on kaksi tämmöistä näin. Ja yksi on niin kuin aivan, mä en ole ikinä nähnyt sellaista superstaran statusta, mitä Trump on luonut sen ympäri. Se on ihan kä siis se ei me kenenkään niin järkeen, mm. että miten se voi olla niin suosittu. Mitä enemmän sitä haastetaan oikeutta ja mitä enemmän sitä, niin kuin, sitä toinen puoli kohtelee epäreilusti, epä, tota, niin sitä, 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 sitä suurin, su, suurempi suosio sillä on. Niin. Ja ja nyt kuitenkin meillä on vaalit. Meillä on kaksi siellä ehdokasta. Mä, mä, edustaja, mä en tietenkin media, mä en sillä tavalla voi sanoa, ketä mä äänestän, mutta periaatteessa mä voin sanoa, että mun, mun ehdokas on tippunut jo. Okay. <laughs> mä, en, mä en olisi loppu <laughs> suoralleen. Mä oon semmoinen, että mä oon äänestänyt tuli joka vaaleissa eri tyyppejä. Mä en oo mennyt, mä oon äänestänyt, milloin mä oon äänestänyt tota puoletta, milloin tota puoletta, milloin tota puoletta. Mä koitan aina katsoa ajankohtaisesti ja nimenomaan se, että mä tutkin mikä on nyt se juttu ja mitä toi ehkä mm. nyt sanoo ja mitä se ajaa ja, ja, koitan sitä kautta, että mä en nimenomaan halua, että mä menen vaan tällä silmätummessa, nyt on aina on menty tällä, niin mä en taas siihen myöskään usko, koska mm. miten maailma kehittyy, jos sä aina, tämä on se ainoa oikea, sä et suostu, jos ajattelee mitään muuta. Mutta se on jäänyt juttu näistä kaikista ehdokkaista, mitä meidän nyt on ollut, niin kun mä katson niitä kaikki, niin sanotaan näin, että siellä on kaksi kolme ihmistä, jotta mä voisin niinku, ei vois olosuhteessa edes miettiä, että hän olisi niinku Suomen presidentti, lippulaiva maailmalle. Niin. Ja, ja, et kyllä tässä niin kun... Onko siellä kun selkeät kriteerit, mitä, tai ainakin jo, jotain ehdottomia juttuja, että mitä pitää presidentillä olla, jotta sä voisit niin ajatella tai äänestellä? No kyllä, täytyy sanoa se tietysti, että se, se karisma ja se tapa, millä sä niin kannat itseäsi ja edustat, niin, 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 niin se on mulle tosi tärkeää. Et, et kyllä, mä, kyllä mä sanoisin, että tämä kolmikko, joka tässä lopussa oli Reeni ja, ja Haavisto ja Stubbia, on, on mun mielestä niin ylivoimaisia siinä, siinä suhteessa. Ja, ja Jallis on ollut mulle semmoinen, että mä oon aina arvostanut niinku vahvoja persoonia. Ja, ja jotenkin, mä muistan, kun Jallis lähti politiikkaan, niin mäkin sanoisin, että miksi sä lähdet sinne, että et sä pystyt saamaan sitä omaa juttuus läpi. Ja jotenkin Jallis on vähän, niin kuin, se on, se on vähän hävinnyt siihen samaan massaan. Koska siinä on tosi fiksu äijä ja se on niin kuin, Jälkeen niin pitäisi olla valtiovarainministeri. Se, hänen niin kykyänsä pitäisi käyttää nimenomaan talouteen. Mm. Ja siten, sitä me ollaan puhuttu monta kertaa, kun sanonut, että, että et voisiko ministerit niin kuin, palkata tavallaan niin CV-mukaan. Kyllä. Eli voisiko niin kuin, valtiovarainministeri olla oikeasti joku Ralle Valorusin tapainen niin kuin guru, joka tajuu tästä asiasta ja antaa sen oman panoksen. Jotenkin tuntuu, että on vähän sellaista, että se, joka voittaa vaalit... niin sitten päättää, että osa se valtiovarainministeriö, osa vaikka tota ulkoministeriä osa. Se on vähän kuin jääkirjojoukku, että mä saan jääkirjojoukkueen oikeudet, niin mä sanon, että Juha osa maalivahti. No, kun mä en ole ikään, <totuksella> mä en edes tiedä, mikä varusteet mä laitan. Joo, mutta opettelet <totuksella> niin, siinä ei, samalla ei, sitten. Ei kukaan muukaan osaa. <totuksella> se on vähän semmoista, että voisiko se olla niin silleen, että, et se tuleekin tavallaan ulkopuolisesti. Niin tavallaan, että haetko sitä, että et se tyyppi, kuka kansalle esitellään, että hoitaa nyt vaikka sitä kansantaloutta, mikä on suhteellisen tärkeä juttu, mm. niin se on semmoinen tyyppi, että kansalle tulee edes jonkunlainen luottamus, kun että, ja mä en, en, en sano kenenkään kohdalta, mutta me tiedetään, että kansanedustajissa tai ministeriöissä voi olla tyyppejä, jotka on käynyt saman koulutuksen kuin minä, eli lukion. Niin nyt jos tämä esitellään kansalle, että hei, tämä pistää talouden mm. kuntoon tai jonkun muun, niin kyllähän sä vähän mietitään. Se ei on, ole ihan uskottavaa. Et, niin, että mm. tavallaan, että vaikka hän olisikin se ministeri, mutta mm. jos siellä taustalla on tyyppejä, jotka mm. hänelle sitten kertovat, mitä tehdään, niin sanokaa kansalle myös, että hei, by the way, täällä on tämmöistä ja tämmöistä, ja heillä on tämmöinen tausta, että tämä on oikeasti nostanut tuommoisen firman tuolta ja tehnyt näin ja näin. Et sieltä mm. tulee se joku siihen, Kyllä. se perfekt. Kyllä niin varmaan on, on pakkohan on ilo olla tiimit siellä taustalla niin. jotkut, mutta juuri näin, koska eihän me tiedetä. niin kuin amatööri että siinä välttämättä niinku, et, et joku päättää mukamassa, joka mm. ei ole... Niin kartalla, niin. missä mennään. Niin, ja, ja, se on kuitenkin tietyllä tapaa, että, että, jos mä, vaikka mulla ei tatuointeja ole, mutta jos mä menisin ottaan tatuointeja, niin kyllä mä sitten varmaan menisin semmoiselle tyypille, kello on itsellä paljon tatuointeja, koska se mulle tulee sellainen kuva, että okei, täällä ne. on joku käsitys, kuin että mä menen vaan jollekin, no, että, ei, ei tämä välttämättä tarkoita tässä näin, mutta että se pointti, mikä meillä on, niin varmaan kaikki. miten mit mit sitten, mi koska... muista pressa, ensinnäkin Suomessa sen valta on pienentynyt koko ajan. Mä itse koen, että Suomen presidentti pitäisi olla enemmän valtaa ja sen pitäisi olla enemmän esillä vähän joka asiassa. Mutta niin kuin mä sanoin, niin kuin, jos, jos sä katsotaan, että kolme, ketä mä just äsken sanoin, tota, niin, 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 kyllä ne niin kuin erottuu siitä. Tietysti on oh, niin, niin, aika monen sitten, sitten mutta tota, ää, nyt, kun, nyt kun tullaan tähän kahteen viimeiseen, niin mä uskon, että Haavistossakin tulisi ihan hyvä pressa. Hän on mi mi hyvin miellyttävän oloinen tyyppi, että ei siinä mitään. Mutta mut, miinukset, mikä on mulle niinku todella, todella iso miinus, on se, että hän ei ole käynyt armeijaa. Et se niinku, niin kuin, niinku, ylipäällikkö, kuitenkin ylipäällikkö, niin, yli, Niin, ylipäällikkö, niin. Niin, niin. se, että kun se on kuitenkin velvollisuus, ja pakollinen suomalaisille miehille, niin semmoinen, joka ei käynyt niin, niin mun, mun mielestä siitä hävii se pohja pois. Oliko Jallis käynyt muuten armeija? No, on Jallis, Jallis käynyt. on käynyt? Joo, kyllä. Hän on tykkimies varmaan. <laughs> <laughs> ei mä tiedä, mutta to, tuli mieleen, että hän saattaisi olla, mutta hän on käynyt jonkun, on jonkun käynyt, varmaan On käynyt, ja Jallis on aina ollut sellainen periaate, isänmaailman kaveri. Niin. Mikä takia... se Tammisaaressa on se? Draaksviikki. varmaan siellä. Joo, en tiedä missä on käynyt, mutta jotenkin niin kuin vielä sen verran, että se niin kuin... Hänen pitäisi saada taas niinku päästä johonkin juttuun, missä hän saa olla oma itsensä. Niin. Et hän on tämmöinen niinku johtaja, joka niinku on Kertoo, vahva perhe. Juuri näin. Niin. Et se, että se niinku hävii tuonne et silleen, että niinku, et okei, okay, mulla on vain yksi ääni. Se, mun mielestä se ei sovi hänelle. Niin. Et, et niinku, Pakkohan se on tykätä siitä, jos se kerta on ollut siellä noin, noin pitkään. Kyllä. Kuten, tota, ja, ja hänen, hänen tota, puolueensa politiikkahan on erittäin hyvä. Et ei siinä mitään, mutta ei mennä sen enempää. Mutta ei se, se, vaan pakko, että olisiko Jallis voinut kun sanoit sitä, että tavallaan että presidentti Suomessa, kun se ei missään tapauksessa, no Kekkonen jälkeen, Kekkonen ehkä oli kuitenkin vähän diktaattori, hänellä oli valtaa niin kuin amerikkalaisen presidentillä. Sen jälkeen tavallaan sitä puhutaan aina, että presidentillä ei ole käytännössä mitään valtaa. Mutta mulla on aina ollut semmoinen kuva, että jos presidentti onkin semmoinen tyyppi, että olisiko ehkä sun mielestä, olisiko Jallis voinutkin olla siinä mielessä, jos hän, hänestä olisi tullut presidentti, niin tämmöinen, joka olisi mennyt sinne taustalla hallituksen ja tyypit ottanut tällä jutot että hei, sepä, nyt tehdään tämmöinen homma, mä oon tämmöistä ja tämmöistä otista ja näin, mitä jos te nyt äänestäisitte, hoitasitte tämän homman maaliin? Mä en sitä voi tehdä, kun mä oon mm. mutta hei, me jutellaan tässä, mä kerron teille, että sillä tavalla presidentti voisikin vaikuttaa enemmän. Mä haluaisin, että presidentti olisi paljon enemmän mukana siinä eduskunnan toiminnassa niin. ja hallituksen toiminnassa ja olisi niin kuin... nyt, nyt... So, ja Miksi tuli, meillä tuli, on presidentti, jos ei se voi tehdä mitään? Korona-aikanakin ne niinku pelas eri jengessä. Niin. Tämä viisikko ei halunnut mitään tekemistä se Muutama kerran nosti. sitten... E, Niinistön kanssa. Niinistön kanssa. Niin ei, ei minkäänlaista, niin kun kunnes sitten Niinistö muutama kerran nosti. Niin kuin, ärähti. Ärähti. Niin tuosta, ärähti. mutta ainoat kerrat 12 vuoden niin. aikana, kun Sali on kuullut niin. jotain. Ja, mutta ehkä sen takia Niinistö oli myös niin suosittu, että hän oli aika varovainen kaikessa. Että, että, niin. että hän, että oikeastaan vaikea oli niin jakaa kansaa, koska hän oli niin tämmöinen tolkun ja mikä niin. ihan ymmärrettävä kyllä, ja hän hoiti hommansa hyvin. Sitten niin. mutta... oli semmoinen, että se ei ollut Suomessa päivääkäs, se oli koko ajan jossain puolella. <laughs> Mara, Mauno, Mauno pelasi lentopallo. Mara oli kyllä kova tyyppi. Mä, mä rakasti Maraa. Mä muistan, Marahan oli tuttu juttu presidentti. Ne. Muistaakseni se, kun puhuttiin, kun jo. oli siinä Reenin kanssa, hän Joo. voitti sen niin tavallaan. Koska silloin tuttu juttu kuitenkin katsoi puolitoista kaksi miljoonaa ihmistä. Niin Siitähän puhutaan, että se tavallaan. Mutta Marahan oli, Marahan, oli, Marahan oli meidän äijämme. Joo, Mara oli meidän äijä, Vaikka mä äänestin Reeniä, koska tota, hän on meidän ystävä ja hyvä ihminen ja muutenkin. Mutta, mutta Mara, kun oppi tuntemaan, mä pelasin monta kertaa sekas golfia ja kaikkea, niin se oli kyllä, täytyy sanoa, että oli, oli kyllä. Karismaattinen herrasmies ja, tota, ja, ja. hahmo, kauhean arvostus kyllä sitä kohtaa, mutta siitä mä just puhunkin, että, että Suomen presidentti on se käyntikortti maailmalle ja, ja sen takia mä stubion mun mies, koska hän on niin karismaattinen ja esimerkillinen ja valovoimainen ja, se käytöstavat on niin kuin aivan käsittämättä. Ja montako kieltä, sataa kieltä hän puhuu sujuvasti. On, ja se et... kontakit maailmalla ja kaikki mm. se on. Niin kuin, mä oon monesta asiasta eri mieltä hänen niin politiikan kanssa, mutta siitähän nyt tässä ei ole kysymys. Mm, se. Niin, niin. Va vaan se, että Aleksi on vähän semmoinen, ja miten positiivinen, ja niin kuin, mitä energia hän tuo. Ja hymyilevä, ja semmoinen niin kuin just niitä arvoja, mitä mä, mistä mä tykkään. Mm. Ja se, että et Aleksi on vähän semmoinen, että kun on bileet, niin ne alkaa sitten, kun hän tulee paikalle. Eikö se ole vähän semmoinen kaveri, karismaattinen niin, kaveri, on urheilullinen niin ja on hyvä. Niin kuin, mä en oikein löydä mitään niin kuin negatiivista hän, hän hänestä, niin kuin, jos hän on press. Joo, täytyy sanoa siis vaikka, vaikka tosiaan, no kyllä mä, sanoin, että mä en, häntä, en ensimmäisen häntä äänestänyt, mutta kyllä mäkin sen myönnän, että se kielitaito, se edusta, nimenomaan se edustavuus, mm. kaikki, niin mitään pahaa, muita, en halua sillä tavalla sanoa, mutta jos nyt ihan pitää sanoa, niin näistä kaikista ehdokkaista, niin kyllä hänellä on se tällä hetkellä se isoin, mikä niin kuin sanoit, käyntikortti niin kyllä se hänessä on, niin kuin kaikkien näiden pohjalta. ei, en, pysty sitä kieltämään. mä en sano sitä, tekeekö se hänestä hyvän presidentin, mutta se kyllä. tekee, jos puhutaan siitä edustavuudesta, niin onhan hänellä nämä valttikortit, mitä kyllä. on kuullut, kun hän puhuu englantia, ruotsia ja muita kieliä. Erityisesti englanti pitää kyllä. olla tosi hyvä. Ja, eikä pelkästään sen takia, mä en tarkoita, että jengi on sillä että no hei, että ai, tässäkö pitää miettiä sitä, että mitä te muut ajattele, että eikö tuo osaa puhua englantia. Ei se ole pointti, vaan myöskin pointti on se, että hän ymmärtää ää, kaikkia tämmöisiä, puhutaan erikoista tai hienosta mm. mitkä on myös tärkeitä, kun sä istut tuolla noiden valtiomiesten kanssa, niin kyllä sun pitää ymmärtää, mitä ne sanoo myös itse, tiedätkö että et, Kyllähän se, siitä se kaikki... Etu. Ku, niin, että jos sä oot, ja sitten sit ne huomaa, että sä oot skarppi, mm. sä osaat sanoa niille juttuja, niin kyllähän se vaikuttaa, se on, pa, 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 vaikuttaahan Joo. se, miten ne myöskin li, kommunikoi sun kanssa, että se on niin kuin Joo. ehdottomasti, mä muistan siis Mä, mä ymmärrän kyllä suomalaisia siinä mielessä Suomessa, niin kuin mä puhuin tuossa aikaisemmin, että jos joku on nyt, että aina äänestetään Kepua tai annostetaan STPtä, niin sehän on Suomessa, meillä on syvät juuret siihen ja se on vaikea muuttaa ihmisissä ja, ja monesti sitten ne lasit, kun on päässä, mä muistan, Alex Tup oli pääministeri silloin, mm. tehtiin aamulypsyä. Ja meille vaan tuli sanoa, että hei, että voitteko vastata puhelimeen? Mä vastataan, mutta kun meillä on tässä äsken, me ei Niin, mutta kun pääministeri soittaa siellä. No totta kai onhan se meille kunniasta, että hei, pääministeri soittaa. No me sitten järkättiin, että se puhelu otettiin suoraan sieltä läpi. Niin, niin tota, me saatiin ihan, mä en edes tajunnut, mä en osannut ajatella, koska mulle se oli pääministeri. En mä ajatellut mitään puolueita, eikä, eikä ajatellut jaa, jaa ja Herra Jumala, sieltä tuli jengi läpi ikkunasta ovista, että te olette kaikki niin kuin, sä oikeasti niin kokoomuslaisia ja kokoomus sitä tätä. Mä, en, en mä rehellisesti, mä en pääministeri, mä pääministeri, Eihän, pääministeri, se, eihän tietysti. sillä ei voi miettiä. Joo, mutta tiedätkö, kun ihmiset, mä ymmärrän sen myöskin, rakkaat ihmiset, että jo osalla on se, mutta tämmöisessä tilanteessa niin en mä rehellisesti, ei meillä ollut se, että me aletaan kokoomus Mut, tietysti, tietysti, pääministeri soitti. Se saattoi olla hänen joku tietysti, totta kai, ehkä konsti, mutta kuitenkin hän oli pääministeri, hän soitti meille, kyllähän sä vastaat. Oh, mutta tässä tilanteessa just on hyvä esimerkki se, että mä oon päättänyt, että Muiden ihmisten jutut ja mielipiteet ei saa vaikuttaa mun ajatuksiin. Mä, hmm. mä oon siinä tilanteessa, että mä uskallan sanoa asioista niin kuin mä koen mikä on mikä tarpeellista. tykkäsi joku tai ei. Ja, ja mä tiedän, että suurin osa ajattelee samalla tavalla kuin minä, hmm. mutta ne ei uskalla sitä ääneen sanoa. Ja hyvä niin, koska tämä maailma on aivan crazy nykyään. Niin. Että yritetään tuhota oikealta ja vasemmalta, jos sanotaan asiat väärin. On se hullu, että se on mennyt siihen. No, et me on, meidän pitäisi olla niin sopeutuvainen, mutta sitten kuitenkaan toiset ei ole ollenkaan sitä. Ja teetkö, se on mulle oikeastaan vahvuus, että mä pystyn sanomaan asioista. Se, se loukkaa jotakin, ei se voi loukata, mutta se varmasti suututtaa monia ihmisiä. Mutta niin, mä, toisen päättä, mä en, saisi... en lähde tuohon vokemaailmaan. Niin. Niin, kun, niin tavallaan toisen niin kun... mielipide ja ajatusmaailmahan ei saisi Ettähän sä vois siitä loukkaantua, Jos se on, et, koska silloin se tarkoittaa sitä, että sä haluat, että kaikki on siinä sun muotissa, yeah. oli se asia tai mielipide mikä tahansa ja, ja et siihän, siinähän tässä pitäisikin nimenomaan, olisi, totta kai se olisi utopistinen maailma, että kaikki ihmiset pystyisivät keskustelemaan asioista asiallisesti, olemaan eri mieltä, hakemaan sitä äh, ehkä sitten kompromissia tai sitten vaan hyväksyyn ehkä myös jossain, että okei okay, sä oot tota mieltä, se on ihan fine. Mutta sitten tiettyjä asioita myöskin on niinku faktoja, että et, et, jos nyt puhutaan vaikka jostain taloudesta, että jos nyt tuohon lyödään lukupöytään, että tämä maksaa miljoonan, niin siinähän, siinähän, me ei taas voida, voidaan me olla eri mieltä, että ei pitäisi maksaa miljoonan, mutta jos se maksaa miljoonan, niin mä en voi sanoa sinulle, että ei tuo ole miljoona, tuo on 500 000. Mm, et niinku tietyissä jutuissa, mutta mä ymmärrän se, olisi vaan ihan kuin kaikki ihmiset piikkase rauha ja keskityttäisiin kuitenkin siihen, että terveys pysyy, me ollaan mm. täällä näin, niinku, että rauhoitutaan tietyissä asioissa, mut se on paha, koska se on mennyt. ja mä voi sanoa, sanomahan vetää musta johdon pois, jos mä mm. sanoin, että mä Mutta siksi mä sanoin, mä en äänestä, että mun, ei Mutta mut, mut tämä on. Niin kyllä, se on nimenomaan sitä. Ja varsinkin tuo Twitter-maailma on semmoinen, että ihmistä sanoo asioita, se, se semmoisia asioita, jos ne sanoo naavatusten näitä, niin, niin. niin voi herra lykky, mitä siitä seuraisi. Se tota. kyllä semmoinen perussääntö on se täällä, että ei, ei et, et, et pitäisi sanoa mitään, mitä sä et pystyisi sanomaan tällä, niin. tällä tavalla. Ja tota, mutta on se, on se aika raaka maailma kyllä, mutta ja nimenomaan se, että niinku ihmiset ei uskalla sanoa omia mielipiteitä, niin se on, se on, niinku, se on todella oh. voitaisiin muuten itse asiassa siitä, tuli mieleen, tota, itse asiassa mielipide, mä pistän tämän näkyyksi, tämän. Voitais, me firehouse sapi meille sponssiksi tähän näin, ei ne varmaan katso, kun tämä on suomen kielellä. Mutta siis noista mielipidestä ja tuommoista, niin, niin voitaisiinko puhua vähän urheilusta ja siihen liittyvistä rahoista, koska nyt on ollut tapetilla hirveästi äh, lifkiartue ja Saudi-rahat. Hmm. Niin, niin, mä ajattelin sitä, mitä mä oon miettinyt nyt tietyllä tapaa, kun tuossa on nähnyt, kun esimerkiksi nyt sitten meillä on suomalaisiakin, jotka on lähtenyt tälle paljon puutulle livkiartueelle. Ja me venään muuten huomenna pelaa sinne kanssa. <laughs> en pelaa huomenna sinne kanssa. saudi joo. <laughs> Mutta mut pointtina siis se, että et kun sanotaan, että hei, että kuinka joku, tai esimerkiksi Rafael Nadal, joka lähti, joka on siis maailman yksi kommunistinen tennistä, niin lähti tämmöiseksi ambassadoriksi mm. äh, Saudi-tennikselle. Ja nyt jengi on, että hei, miten sä Rafael Nadal voit mennä, että siellä on ihmisoikeudet ja tämmöistä ja näin. Ja, näin. Ja, ja se on totta. Ja totta kai, kaikki halus, että mm. on kunnossa. Mutta nyt vaan pointtina, mitä mä oon miettinyt, niin kun mä yritän kaikessa aina miettiä, niin, niin on se kaksi juttua. Sä voit sanoa, otko eri mieltä tai muut. Kaksi juttua. Ensimmäinen on se, et, että nyt meidän pitää muistaa, me puhutaan nyt urheilijoista, jotka on, ja joku sanoo no, että miksi Rafaella on jo paljon rahaa. <laughs> se on muuten maailman tyhmin lausahdus, niin, eikö sille mukaan mitään riitä, eik, mikä, mikä niin. on tarpeeksi. Niin. Sella, okei, onko käynyt saman polun kuin Rafael Nara? Oletko sä tehnyt ne kaikki samat kymmenet tuhannet, sadat tuhannet treeniharjoitteet, harjoitteet. Mm. tuhlannut sitä rahaa paljon, omaa aikaa, muiden aikaa, tietämättä kuitenkaan siitä, että tuleeko tästä ikinä mitään, onko se käynyt nämä läpi, onko se käynyt kaikki ne henkiset, fyysiset jutut, mitä siinä on tullut, vai onko se vaan se, joka katsoo TVstä sitä, ja sit sä laitat, twiittaat Rafaan että kuinka sä voit mennä sinne saudi kun se on tilanne tuommoinen. Ronaldo. Niin, tar Ronaldo. Ö, kysymys, ootko sä tehnyt jotain sen Saudi-asian, vai onko, sä vaan siellä kotona, ja sä laitat, että kuinka sä voit mennä sinne, Tämä on niin kuin mun mielestä yksi semmoinen pointti. Otko sä itse, jos sä oot siellä fyysisesti teet, niin sitten sä voit ehkä heittää tuommoisen argumentin, mutta sä et, et voi sitä niin kuin taas mennä, että onko se Rafael Nara nyt, jos hän ei olisi mennyt sinne, niin kaikki olisi muuttunut. Mä oon aina sitä mieltä, että isot muutokset, totta kai jokainen yksilö vaikuttaa, mutta tämmössä valtiollisessa ja muissa, niin se pitää tulla jotain muuta kautta, se varsinainen muutos. Se, että, se, että yksittäiset ihmiset ei mene sinne, niin ei se vaan, että okei, siitä voidaan puhua, mutta ei se isossa kuvassa, ellei joku näitä mulle toisin, niin mä en, en, en usko, että niin kuin asiat muuttuu. ja, ja sitten taas, Nimenomaan se, että öö, oletko sä ajanut autolla joskus? Se öljy on tullut sieltä saudi arabiasta niin että, että mm -hmm. pitäisi aina joo, miettiä joo. Niin kuin laajemmalta, että, että to to todennäköisesti kaikkia meitä koskettaa se Saudi-raha. Mm -hmm. Ja onhan sitä nyt likasta rahaa ja muuta, onhan, ei Saudi-Arabia ole se ainoa paikka. Mä en ole siis, mä en saudi rahaa, että ei mikään Saudi-puheenvuoro. Niin vielä, vielä. Niin, <laughs> vielä, Ja mä en puolustaa, totta kai mä haluan, että siellä on ja, ja kaikilla olisi hyvä Mutta Tämä on vaan se, mitä mä tarkoitan niin kuin ajatella laajemmalta. Laimalta kuvalta tätä, että aina huudellaan niin kuin, tietyistä asioista. Ne. Ja, ja niin kuin Saudi-raha on kaikille, jos puhutaan tästä lifkiertoista, niin eikö sä sanonut tuossa, kun ajateltiin, että onko se niin tyli yksi edes rundi, minkä ne pelaa siellä? Että nehän pelaa niin muualla. Joo. Tämä alun perin lähti golfin tiimoilta se, että PGA tienaa kauheat rahat näiden pelaajien takia, kun ne, ne pelaa hienoja turnauksia, hyvät sponsorit ja hyvät TV-oikeudet. Ja kuitenkin se palkintopotti on, on tosi mitätön. Ja se oli, siitä on ollut paljon puhetta, miten epäreilu se on. Ja sitten Greg normaali perusti tämän live, Liv hommin saudeen kanssa ja yhtäkkiä rahat onkin ihan eri luokkaa. Yeah. No siitä tuli tietysti heti tämmöistä väestöä. Ja, ja tämä toinen puoli se selittää, että, että te miettää, hakee Saudin rahaa, mikä on väärää, likasta rahaa, bla bla bla. No ensinnäkin, jos katsotaan mitä summia ne saa, niin aika harva sanoo ensinnäkin ei. Toiseksi on se, että kun, niin kuin pu, sanois, urheilijan polusta, se on lyhyt, se on ää, todella epävakaa. Jos katsotaan esimerkiksi Kalle samoja tällä hetkellä, se, se painaa tuolla coaching kanssa tai kädin kanssa kisasta toiseen. Jos ei se pääse katista läpi, niin hyvä, kun se saa jos, jos, niin kuin kulut, kulut hoidettua. Ja, ja jengihän jo... muuten, nyt tuohon, jengihän luulee siis. Nähän on esimerkiksi PGA-tuurillakin, nyt kun samivälimekin on siellä, mm. ei PGA maksa Samivälimäen niin näitä, No itse hoidetaan kuut, hotellit ja joo, muut, ei, ei ne maksa, maksa niitä ei, mitään, ei se ei. ole sillä että sä meet sinne. Ei todellakaan, ja, ja sitten harvat lajit niin kuin tennis ja golfi perustuu nimenomaan siihen, että Saat just niin paljon rahaa, kuin mitä hyvin sä pelaat. Mm. Jos sä pelaa hyvin, niin sä et saa yhtään, mitä su menee koko ajan rahaa. No nyt Kalle Samoja sanoo, että okay, hän menee Livin karsintakilpailuun, voitti sen ja sai tota automaattisesti kortin sitten liv mm. Se, joka häviää sen turnauksen, saa 133 000 dollaria per kisa. Ja se, että sä Eurooppa-turnauksessa esimerkiksi saat 133 000, tarkoittaa, että sun pitää olla viidensakissa joka turnauksessa. Niin sano mulle yksi golfari, joka ei ottaisi tuollaista vastaan. Mm. John Ram saa 500 miljoonaa, että se menee pelaa liville. Mm. Niin. Tuo on mulle yksi ihminen, joka sanoo, että ei 500 miljoonaa. No sitten on aina näin, että no, no, miten ahne voi olla, että eikö nyt ole tarpeeksi rahaa. Jokainen, joka tämän itsetään valitsee, päättää, mikä on sulle tarpeeksi. Niin, kyllä. Hei, ja oot, sinä, se on sun oma bisnes. Sinä päätät sen jutun. Kyllä, se ja on niin, tehnyt sen duunista varten. Juuri näin. Ja niin kuin sanoit, yksi kisa on saudessa. Niin. Ja, ja, se voi olla, se voi myöskin olla, totta kai, nähän on, tietenkin rahamääreet on isoja, että aina voi sanoa, että no onpas tuota paljon rahaa. No sit voi, totta kai, sitä voidaan mennä se aina sinne, miksi toi yritys ja miksi toi saa nyt noin paljon, miksi toimista noin kaikki yritys, miksi saa noin paljon. Tämähän on niin kuin loputon suo. Mm. Niistä voidaan sitten noista varmasti voidaan, koska silloin sä myöskin maksat, et jos ajatella, että jos ajatellaan kuin Jeff Bezos, joka kuuleman mukaan riistää työntekijöitä, varmasti näin onkin, mutta että sä oot mennyt sinne töihin, niin niistä voidaan, niitä voidaan koittaa muokkaamaan. Nyt me puhutaan urheilijasta, mm, yksilöurheilosta. Se, se, se tekee vaan siitä itselle. ja sitten Toiseksi, jos puhutaan Rafaan Nadalista esimerkiksi, okei, nyt hän lähti Saudi Ambassadoriksi, kaikki jo, että hei, mitä se teit on? Kukaan ei puhu siitä, hän syytää tuo rahaa, hänellä on akatemia, hän kouluttaa, okay. hän syytää Junnulle muualle sitä rahaa niin kuin okay. koko ajan tuolla taustalla. Okay. tämäkin on taas sitä, mitä puhuit aikaisemmin, okay. puhuttiin noista pressosta ja muista, että mitä media tuo esiin ja mihin tartutaan ja mikä nostetaan. Tässäkin mä vaan toivoisin ihmiset, että kattokaa sitä aina niitä asioita laajemmalta. Niin, että älkää menkö vaan siihen mm. yhteen niin kuin juttuun. sitten kun puhutaan nimenomaan Saudi-rahasta, Sehän ei ole tietenkään heidän vika, että heidän maaperällään on öljyä mm. ja koko maailma on käyttänyt sitä viimeiset 100 vuotta, 50 vuotta, mitä ihmettä. Niin, niin okei, heidän ihmisoikeudet ja muut, tietenkin ne haluttaisiin poistaa maailmasta ja naisten silpomiset Afrikasta ja Lähi-idästä ja, ja monesta mm. Aasian maasta ja tuolta. Kaikki me halutaan nämä pois. Kyllä. Eihän siitä ole missään nimessä kyse, mutta mun mielestä aina se, että jos se on aika kova taakka myöskin nimenomaan tässä, että sanoo tuolle yhdelle yksilötyypille, kun me kuitenkin loppupeleissä, sun pitäisi huolehtia sun omasta elämästä, ehkä sun perheestä, no, läheisistä, näin. Niin sitten muu maailma hyökkää sun hartioille. Mm. E, niin, kuin tällaiset, niin On sekin aika raffi Että oh, Et eihän tää nyt, jos rafa. Ne, Mä uskon, sanokaa mulle, että se on muuttunut mukaisesti. E, e, mä, sä... mä uskon se, että mitä enemmän tämmöisiä tyyppejä menee sinne, länsi, länsi tulee sinne, niin mä uskon, että se tulee auttamaan vielä enemmän. Niin, vastaan, sitä. vasta, että niin, se pitäisi saada Nimenomaan, enemmän. että se maailma muuttuu siellä, kun e, e, se menee ihmiset, kun pystyy ehkä vaikuttamaan. Niin. Mä näen tätä pelkänä positiivisena tota, asiana. Ja jos katsotaan esimerkiksi Roger Federer, mm. ehkä maailman tyylikkäin urheilija. Ja, niin hän, hänellä on ollut Dubain kanssa sopimus, Parikymmentä vuotta hän on Dubain ambassadori. Niin. Hänellä on siellä omat systeeminsä näin. Ei kukaan sano mitään pahaa siinä. Niin. Tai Katarin futiskisat, Putin, mediassa on boikotoina, kukaan ei katoa. Noin kaikkein menestyksekkäimmäiset kisat koskaan. Katoo mm. enemmän kuin ikinä. Tämä on tämmöistä jeesustelua, että et mikä on oikein mikä on ja mikä väärin. Mutta mä olen edelleen sitä mieltä, että mitä enemmän me saadaan sinne länsimaista trafiikkiin, niin mä uskon, että se tulee muuttamaan siitä koko touhuusta. Niin, kyllä. Ja näissä, näissä, on just se, että okei, okay, kyllä mäkin, kun mä näin sen kuvan, niin mä olin sillä, mäkin oli eka sillä, että Rafael, niin kuin, että ei, että just kun mä opin tykkää sosta, niin mikä täyttää. Sitten siis mä rupesin katsoa, mä näin esimerkiksi sen kuvan, onhan se, onhan se Rafi, jossa näin, kun se poseeraa niiden lasten kanssa, suurin osa sitä on poikia, siellä on kolme oletettavasti niin kuin tyttöä siellä se, ja niistäkin yksi on semmoinen, se katsoo maahan, että se oikeasti kyllä näyttää siltä, että se on pakotettu siihen. On se, on se raffin näköinen. En, mä, en, mäkään sitä kiellä. Mutta just se, että kun mä miettiä tätä hommaa ja kääntää tätä poispäin, niin en, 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 mäkään, en, mä voi mm. oikeasti huutaa täältä Rafaan alaa hyysua se, tuhma, koska en mä oo siellä saudessa, mm. en mä oo siellä tällä hetkellä parantamassa, käytän mun 24-7, en mä paranna, niin en mä voi Rafaillakaan kyllä niin mm. olla sillä, että hei, hyi, soo, soo, sua. Mm. toivottavasti en ymmärtää, mitä on mutta et mm. se paha tilanne, kukaan ei kiistä sitä, mutta myöskin samalla mä sanoisin näin, miksi niin kuin mä sanoin, on iso taakka yhdelle ihmiselle, minkä takia muut maailman valtiot ei ole hoitanut sitä aikoja sitten kuntoon. on, eihän, tämä on nyt, on nyt ilmennyt. Tähän on ollut muuallakin päin maailmaa nämä kaikki ongelmat. Nehän on ollut siellä kymmeniä. Miksi ei valtiot sitä hoida? Eikö kyllä. se paine sieltä, kun ne muut valtiot sanoo, että hei nyt, mutta kun tähän taas mut mennään siihen. Saa, me tarvitaan saudeja. <laughs> niin kuin sä just sanoit, että tämä maailma ei pyöri ilman. Niin no, niin. toistaiseksi. Niin, että tavallaan en mäkään tiedä, mikä se oikea ratkaisu on, jos se asiat saada kuntoon, mutta ei, se mun mielestä sekään oikein, että me ruvetaan sitten hyökkään yhden yksilön kimppuun Se, mun, mielestä, mun mielestä se tuntuu aika karulta. Kyllä. Joku voi olla eri mieltä ja kertoa mulle että perustelut, että miksi näin, niin kuin mä sanoin alussa, mä ah. ah, mielellään voidaan puhua näistä asioista. Eihän tääkään niin kuin ole semmoinen. Mutta hei, vielä kun meidänkin pitää lähteä nyt yksilöurheilla, niin tota, äh, koska tämä on toinen, kun nyt kun päästiin, puhuttiin teniksistä ja äh, Sulla, tietenkään kieltämättä, niin sulla on itellä kokemus, ja mä oon puhunut nyt muutamien, mä oon puhunut tennispelaajia, mä oon puhunut näiden kanssa, ja kaikki on nyökytellyt mulle, kun mä oon, mä oon, ihmetellyt heille sitä, että musta tuntuu pahalta heidän puolesta se, että esimerkiksi mediaa nyt, jos joku voittaa jonkun turnauksen, siihen lyödään vaan isolla otsikolla, voitti näin näin paljon rahaa, ja sitten että haa, kylläpä toi tienaa tuo raha. Kukaan ei missään vaiheessa, että mä haluaisin tehdä, vaikka mennään vaikka sun kanssa, kierretään tuolla kameran kanssa jonkun vaikka Sami Välimäen kanssa, aamusta iltaan tai mennään, mennään Emil Ruusuvuoren kanssa, puhutaan kahdesta niin kuin todella vaikeasta yksilöistä, golf maailman vaikeilla ylipäätäänkin. Et mitä se on, mitä jengi ei ymmärrä sieltä nuoresta ää, lapsesta saakka, paljonko menee sitä aikaa, mitä ne uhraukset kaikki on siinä, rahallisia, fyysisiä, henkisiä, puhumattakaan sitten, kun sä yrität, sitten kun sä pääset siihen ikään, päästä sinne urheilun huipulle, jos siis puhutaan vaikka joku tennis, sä matkustat tuolla noin, Sä menet turnauksessa, sä hävitit se ekan tulkona. Sä et saa rahaa. Alussahan nopeasti vaan saattoi jengihän pelaa noita challengeria, noita pikkuturnauksia, ne ei pelaa niitä rahan takia, ne pelaa niitä pisteiden takia, mm -hmm. jotta ne pääsee sisoin turnauksiin. Nämä on kaikki tavallaan, jos et saa sponsoreita, ne menee sitten isiä äitin pussista tai omasta pussista. Ja tämä jää aina huomioimatta, kuinka raakaa se on, sitten kun sä menee tuonne. Nieminen oli 13 maailmassa tenniksi, mikä on ihan käsittämätön suoritus mutta se, että mitä se teki sitä ennen, mm. reissastua yksin, se ei välttämättä saanut edes, no välillä sillä oli kyllä, onneksi oli lentää jotain sponsseja, lentoyhtiöjä ja muuta tämmöisiä, mutta mm. sä meet sinne, maksat kaikki, maksat sun valmentajat, asumiset, lennot, olemiset, kaikki, ja se voi olla, että se on yksi peli ja tonne, yksi peli ja tonne, yksi peli ja tonne. Mm. Ja sama jossain golfissa, lennät pari päivää, sit sun pitäisi pelata maailman vaikein laji neljä päivää putkeen, joka ikinen lyönti semmoisella tasolla, ja ne erot on näin pienet, kun sä teet tämmöisen virheen, sä et saa mitään. Tämä, että tästä pitäisi puhua, eikö, niin? eikö tämä jää aika lailla huomioon, että myöskin joukkueurheilu, sama kyllä, homma. Kyllä, kyllä. Usein, usein nämä otsikot on aina niitä just tätä rahasta tai jotain tämmöistä, mutta se, miten matka on ollut siellä, sen takia kun me tehtiin näitä supertähtiä aikana, niin tämä oli tosi mielenkiintoista kuulla näiden tarjota, miten tämä on lähtenyt, miten tämä on kasvanut, miten, miksi just susta tuli tämmöinen huippu. Mm. Ja, ja se työmäärä, mitä, mitä siihen on laitettava, niin sehän on ihan käsittämätön. Ja se, mitä se urheilija käy läpi siinä matkan varrella, niin se on semmoista, mitä kukaan ei, joka toinen urheilija ei voi ymmärtää sitä. Ja sen takia esimerkiksi tämä, tämä Breakpoint, tämä Tenniksen tota, nyt tuli golfista sama homma, se, että joku sakkaari on valmis lopettamaan niin kuin jonkun, ja millaisia henkisiä ongelmia siellä on koko ajan. Se on niin raaka maailma, ja niistä puhutaan hyvin vähän. Ja, ja ihan sama jääkiekko, jääkiekokin on tota, oikeasti niin kuin Sikäli helpompi, että, että meillähän on vuosipalkka, jos sinne on tosi vaikea päästä, yksi prosentti, alle 1 prosentti tulee tekemään työtä sen, niin kuin saa palkkaa sen työn eteen. Mutta se, että tota, nytkin taas muutama kaveri, jopa Patrick Laine on, on tämmöisessä jo, jo mentaalihoidossa, että, että mitä se pelaaja joutuu käymään läpi. Nyt meni story et, vahvasti tämmöiset ihmiset, jotka on pärjännyt upeasti, niin miten niilläkin tulee tämmöisiä, breakdowneja. Tämä on niinku raaka maailma ja, ja, se, että niistä puhutaan aivan liian vähän. Ja, ja vielä siis kun mennään näin mm. se on tosi raakaa. Se, tota, se, ei ole helppoa, mutta kuitenkin se on se valinta, mitä ne on tehnyt ja se intohimosta rakkaudesta laji on lähetty, lähetty tota, sitä tekemään, mutta tie on usein ja kivinen ja siinä joutuu kokea aikamoisia. Niin ja to, on hyvä pointti siis sinällä, että hän on itse tehnyt sen valinnan. Ihan niin kuin kaikessa muussakin, mitä, mitä mä yleensä sanoin, että okei, jos sä et tykkää asua jossain, jos sä et tykkää jossain työpaikassa, sit pitää niin kuin muuttaa, okei. Totta kai voi olla vaikeaa, voi olla, että sulle ehkä rahaa muuttaa, tai sä et voi, mutta mut tietyllä tapaa sun pitää vaan sitten mennä koko ajan sitä lähemmäs, että sä pystyt tekemään niitä ratkaisuja, koska sä oot itse ne kuitenkin tehnyt. Niin tietyllä tapaa, totta kai valittaa voi aina, mutta että sä pystyt itse niihin vaikuttaa. Näissä urheilijoissa sama homma, he on valinnut sen. En mä hirveästi, toki voi olla, että jotkut urheilijat valittavat, mutta en, en mä, yleensä kyllä näe, kyllä ne on noin muut ihmiset, jotka valittaa, no miksi toi nyt tienaa noin, noin paljon. Ne ei valita kuitenkaan siitä, ne käy tota läpi siellä, me ei tiedetä, mitä ne käy läpi, ja sitten kun mennään tähän rahaan, että paljonko joku jostain voittaa, miksi te ette voisi olla onnellisia niiden puolesta, ja, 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 vielä iänikunen, mitä mä aina puhun, on se, että yrittäkää ymmärtää, että totta kai noin tähtitieteelliset summat, kun sanotaan, että No okei, nyt me tehdään tätä, voi sanoa, että joku Joe Rogan teki just kolmen vuoden sopimuksessa, saa 250 miljoonaa siitä, että se höpöttää niitä näitä. Että totta kai siinäkin voi, että miten toivoa, miksi toi? ja, ja se on ihan validi argumentti, mutta eihän se perustukaan siihen, että se kun se perustuu siihen, että kun sitä massaa on siellä, samaan se on urheilussa. Jos Ronaldon pelkkä myynti on kolme miljardia, mm. niin totta kai sille tulee siitä. Sillähän hän olisi maailman huonoin työntekijä. Se sillä, on markkina-arvo. Niin, senhän olisi maailman huonoin työntekijä, hänen agentti ja manageri, jotka ei tekisi sellaista sopimusta, ei, että hän sitten sitten, että kyllä. mä ymmärrän, että se kuulostaa paljon, ja onhan Joo. se, mutta kun se perustuu näihin juttuihin ja mä oon pahoillani siitä, mä oon ollut rakennuksella töissä, mä oon ollut sahalla töissä, mä oon ollut mä oon, mä oon pahoin, niin kyllähän mäkin halusin siellä tienaa 100 miljoonaa, mm. mutta kun valitettavasti meillä kävijöitä on tämän verran, niin ei sieltä 100 miljoonaa se talo, niin mä en vaan voi tienata siinä sitä. Mm, että et tiettyjä asioita vaan pitää maailmassa niin kuin myöskin pystyä hyväksyä. Sama kuin mä oon hyväksynyt sen, mulla on aina unelma, oli jalkapalloilija. No nyt kun mä oon oppinut tuntea itseni ja minkälainen herkkusuu mä oon, niin mä en ole ikinä pystynyt pitämään itseni kurinalaisena karkeista. Niin hyvä, että musta ei ikinä tullut jalkapalloon. Mm. Mutta en mä oon täällä niin kuin silloin, että kyllä minunkin pitäisi saada olla mestari jalka. Mm. Ei musta tule. niin kuin mä tiedän, että mm. ei musta tuu rakettiinsinööri. Mm. Mä tiedän mun aivot, mm. mä oon pahoillani, niin kyllä mä mm. voin lukea kirjoja. En mä tiedä avaruudesta mitään. Mm. Niin en mä voi tässä olla sillä, että hei, minun pitää saada olla rakettitohtori. Tiedätkö, että pitää joita, niin, pakko hyväksyä. hyväksyä. Ja kyllä semmoinen ultimatinen niin jokaisella on jokaisella löytää se oma rakkaus siihen tekemiseen. Niin kuin mä aina, että se, äh, on onnellinen ihminen, joka herää joka aamu hymyssä suin tekee sitä hommaa, mitä rakastaa. Niin se on se juttu. Ja se palkka ei saa olla kuitenkaan se pääasia. Mutta totta kai se pitää olla semmoinen, että se tulee toimeen sillä. Kyllä. Mutta se, että, tota, et sä löydät sen oman, oman juttus, niin se on ehkä semmoinen avain onnellisuuteen. Ja, ja, ja sitä niin kun toivoisi kaikille. Mä uskon, että jos Mä luin jostakin, että yli 90 prosenttia joka aamu lähtee töihin, mitä ei, mistä ei tykkää, niin se on aika sur surullista. Se on paljon joo, siis koska kyllä mäkin yritän sen arvottaa niin, että se työympäristö, työkaverit ja sitten se palkka. Totta kai varmaan vaikea löytää tyyppi, joka ei haluaisi enemmän palkkaa, mitä mm -hmm. hän saa. Tai niin kuin, että aina haluaisit olla lisää ja haluat tulla toimeen ja haluaisit sillä että sun ei tarvitse katsoa hintoja kaupassa, joudun katsomaan hinnat kaupassa. Eh, mutta että mullakin on ollut niitä tilanteita, missä mulle on jostain duunista tarjottu huomattavasti enemmän, mitä mä saan siitä toisesta duunista. Mä oon joutunut kieltäytymään, mä oon sanonut, että totta kai houkuttaa rahaa, mutta mä en voi, koska mä tiedän, että mä en ole niin onnellinen tossa kuin sitten tässä toisessa. Ja, ja mua katsottiin, ja saat, että sä varma, mä sanoin, että mä oon varma. Okei, jälkeenpäin mä voin miettiä, että no perkule, olisin mä sen rahan tarvinnut, mutta en mä pysty, pystynyt siinä hetkessä. Kyllä mä menin nimenomaan se toinen, toinen systeemi siinä edellä, voi olla, että siitä, siitä, sitten pitkässä juoksussa se saattaa olla myös virhepäätös, jos ajattelee jotain tiettyä juttuja, mutta en mä voi mennä, mä, mä, menen yleensä just nimenomaan siinä, että missä mun on kiva olla. Joo, sit jos mun ei kiva on kiva olla, sitten mä tavalla. lähden sieltä. Mm. Ja tota, totta kai mä edelleen elättelen toivetta, että jos musta tulisi ammattikolfarin, pääsisi librahoihin Joo, kiinni. Joo, uno, <laughs> eläimen noin tylysti. Voidaanko <coughs> me lopettaa tämä näin tylysti? Realiteetit pitää olla kunnossa. <coughs> niin. Tiedät, että se on ihan mieletön itse mutta pitää <coughs> <coughs> olla <on> realisti. <coughs> no, mutta mitä hei, tähän loppuun tein, mutta tähän meidän ensimmäiseen yhteiseen säveleen, niin kun tässä mun taustalla on, että näkyy varmaan ehkä vähän kamerassa, mutta tässä on nimikirjoituksia, pelaajien nimikirjoituksia. Hall of -Holo niin. Fame-taulu. Niin, sä sanoit, että, että mä en voi laittaa mun nimeä Joo, tähän. sä et ole, sä et ole vielä niin kuin siinä statuksessa, sä oot ansannut nimestä. Mutta me ollaan täällä <laughs> tää taksien tiloissa. Sä et tosin kyllä ikinä nähnyt, kun mä luistelen, mutta onks, onks mulla ei mitään saumaa niin kuin esimerkiksi taksin nykyjoukkueeseen. <laughs> en mä onks, onks mennyt juna vaan Kyllä mä kestän sen. Mä luulen, että juna, pika, pika juna <coughs> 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 mutta ei unelmi pitää olla se. <coughs> Ehdottomasti. Mä jä, mutta ei sitä tiedä, jos seuraavassa jaksossa niin yhtäkkiä, mutta nähdäänkin tuolla no, En tiedä mitään. Mutta kiitoksia, jos katsoit loppuun. Tämä oli ehkä tässä tämä meidän, meidän, ensimmäinen yhteen tuok. En mä tiedä yhtään kauan me jauhettiin, mutta tulihan tässä nyt kaiken näköistä sanottua. Tuli, tuli. tuli tota, kyllä tässä niin ku... Jäi varastoon kerran. Jäi varastoon kyllä kaiken näistä. Mutta hyvällä mielellä keskustellaan, Okei, vielä, asioita. Okei, vielä kenestä kenne, tulee pressa? Mikä on sun vöikki? Ää... Sä muuten et sanonut yhtään näistä pressaehdokkaista niin kuin mitään... Niin kuin... No emme, en mä sano muuta kuin... Onko, että onko munehdokka... joku, mikä ei, mistä et tykkää, taikka... No ei, en mä okay. siinäkin on taas, mä olin kaikille avoin, mä, mä katsoin niitä haastatteluita, niin ei mulla ollut siis... Oliko sulla ketään yllätys, ketä sä niin No ei mä tiedä, mulla oli, siis silloin oli, nämä oli siis, nämä oli joku toiset jutut, nämä oli, oliks, kävitinkö me jotkut eduskuntavaalit justiin kanssa? Joo. Niin kato, kun meillä sanomatalous kävi näin, mä sanoin monesti, mä sanoin siis radiossakin, että Sari Essa ja yllätti mut sillä tavalla, että, että tota, tai yllätti siis tarkoitan sillä, että mä en ole hirveästi häntä kuullut ja nähnyt, kun tietyissä yhteyksissä, nyt kun mä olin kuulemassa, mitä hän puhuu eri asioista, niin mä olin sillä, että Sari Essa on näistä kaikista puhuu niinku enite asia ja on niinku järki päässä, puhuu loogisesti, liittyy se sitten johonkin sähköautoihin tai talouspolitiikkaan tai mihin ikään, mitä ne siellä puhukin, niin mä muistan vaan, että Sari Essa ja Paino, niin kuin hyvin tulee tavaraa Todella sieltä. hyvin. Ja, ja mä olen, jotenkin saanut hänelle isomman joo, kannatuksen mä olen kyllä. kannatuksen. on samaa mieltä kyllä, että, että, hän on todella fiksu nainen ja, ja, ja ulosantia, mitä hän niin. kantaa omaa imagoa, niin on, on, todella kyllä hieno. Ja siinäkin taas en mä, ole mikään, en mä ole kristillinen, mm. enkä, enkä sillä tavalla, kyllä mä silloin tälle kädet raittaa ristiin, mutta en mä käy sunnuntaisin kirkossa. Mm. Mutta silti en mä katso, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että pitäisi pystyä katsomaan aina se ää, asia kerrallaan, eikä mennä vaan että tuo puolue. tuo mm. puolelle. Mä olisin mä olin ihan varmis niin antaa sarjassa siellä niissä eduskunta vai mitkä valit ne nyt olikaan jääneet. Niin Mitäs Mika Aaltola? Hah, Mika Aaltola, niin Mika Aaltola, se, siinä oli ehkä vähän tämmöinen tietyllä tapaa kaikki puhu siinä, kun Ukrainan sota alkoi. Siinä niin, aika monen oli. Niin, se hype Joo. oli niin kauhea, ja hänelle saati ajettua päähän. Se voi olla tietysti väärästä, mutta mitä miten se näytti ulospäin. Että mm. hänelle ajettiin sivusta päähän että hei, sulla on hyvä mahku, kansa dikkaa, hyvä. kansa, ta, kansa tzenna, ja. Sehän ja jääpä... oli hyvä siinä, todella hyvä. Ehdottoman tzenna. hyvä. Mutta että et vähän sama kuin ehkä mulle, jos mulle nyt laitettaisiin taksin pelipaita, niin, niin saattaa olla, että mä hyppään vähän, vähän liian isoon tilanteeseen, niin kuin liian mm. aikaisin, mistä mulle ei ole oikeasti oliko siellä, ihan... Oliko kuka... siellä vähän semmoinen viba jossakin vaiheessa, että hän ei välttämättä enää edes halunnut olla siinä ihan mukaan lopussa. Eikö, eikö vähän semmoinen passiivinen si, ää, sisät, olemus vai? Si, mä en, niin. Mut varmaan hieno kokemus oli, ei siinä sinänsä, mutta... Ko tota... Kokemuksena mahtava ja muistuttia, hmm. ja eihän, eikä, eihän, niin kuin, eihän hän sillä tavalla, en mä sano, että hän Huonoa oli. Tai siis tiedätkö, se, että, mm. sillä, että eihän hän ollut mikään ihan peuraa totta kai eihän hänellä voikaan olla mm. se tietämys ja käsittämys kaikesta, millä näillä, Kyllä. jotka on 40 vuotta tehnyt, tota, eihän hän ollut noissa kuvioissa, hän on ollut siellä instituutissa vai mikä mm. se Mutta että, tietty, kyllähän hän että hän on opiskellut, mikä on mun mielestä hyvä merkki, että hän on tehnyt duunia, tiedätkö? Kyllä. Ja, ja, mehän ei tiedä tarkalleen, mitä hän tietää, mistä hän tietää ja kuinka paljon ja muuta, mutta se mitä kameravälityksellä, niin kyllähän sä huomaat, että eihän kaikessa on ihan samalla kartalla, mutta hän oli tehnyt duunia, että eihän mm. nyt ollut siellä Tiedätkö, mikä se on se, puhutaan tuo ehdokas, toi tämmöinen niinku, no prot protestiehdokas. Mm. Eihän hän semmoinen ollut. Et et Kyllähän hän niinku kisoissa mukana ei, oli. Mitäs tota, uh, Jussi halla -aho? Jussi halla on mun mielestä yksi analyyttisimmistä kavereista. Niin kuin hän taisi itsekin sanoa, hän miettii tarkkaan mm. mitä hän sanoo, miten hän sanoo. Ja mun mielestä se kuva, mikä mulle häli, hänestä jäi, ja tämä taas tietyistä asioista hänen kanssaan voi olla eri mieltä, voi olla samaa mieltä, mutta mun mielestä se että hän miettii ja hän myöskin koittaa katsoa, ainakin se mitä, tiettyä, mitä mä näin, niin hän koitti katsoa asioita myöskin vähän rationaalisesti eri kulmilta. Mm. Ei lähteä se, niin mikä tuntui yleisesti hyvältä lähteä. oli se sitten mikä asia tahansa. Mm, kyllä. Niin hän oli vähän semmoinen. Ja mä, mä jopa itse ounastelin, että hän olisi saattanut olla siellä jopa kärki kaksikossakin mm. tietyllä tapaa. Siis hän, todella fiksu jätkä. Esiintyi ja, kyllä edukseen kyllä. niissä. Ja ei, ei jäkkule sanattomaksi missään olosuhteessa. Ja, totta. ei jää. Tii, että... ja kyllä hänenkin huomasi, kun tietysti katto haastatteluja ja muita, niin kyllä siinäkin oli, kun puhutaan tästä, että niin, en mä tiedä, ainakin mun silmään vähän vaikutti, että tietyllä tavalla tietyt jutut aseteltiin eri lailla hänelle kuin muille mm. Et, et, et oli hänellä siinä se Jutta Urpilainen. Mutta mut vielä hallahasta sen verran, että mä näen sen, että me tarvitaan sitä eduskunnassa. Me tarvitaan sitä hallituksessa. Me tarvitaan sitä, sillä on niin kova osaaminen ja se Suomi ensin tota, ajatusmalli, mikä on minusta tosi tärkeää. Mun mielestä se on paljon parempi ja tehokkaampi siellä kuin pressana. No, se voi, varmasti voi olla näinkin ja, ja en tiedä, eihän se mikään sano, että ja hän ei luul... lähtisi ehdollisesti myöhemmin ja vielä. Ja mä mä luulen, että se mitä ihmiset näki, minkälainen on oikeasti Jussi halla niin mä uskon, että se antoi tosi positiivisen mm. kuvan itsestään juuri sen takia, että nyt ihmiset pääsivät oikeasti tutustumaan, kuka hän oikein on. Niin, no sehän on hyvä, kaikista paras on suorissa lähetyksissä, jos ne on ja pitkään, kun sä pääst oikeasti esittämään ne asiat, eikä niin, että ne, et painetaan asioita ja ruvetaan luomaan tiettyä mielikuvaa tietystä asioista. Mm. Hän voi vahvistaa sitten mielikuvaa tai hän voi myöskin purkaa sitä, Myöskin näissäkin asioissa pitää olla sillä ihan samalla tavalla kuin mulla on muiden kaikki ehdokkaiden kanssa ollut, että mä koitan antaa heidän puhua. Ja niin kuin mä sanoin Sari mä sanoin, että hei okei, okei, täällä on niin kuin, jos mä olenkin siinä ollut, että okei, en mä mitään kristiisti, mä on niillä on ne jutut, mutta se, mistä hän puhuu näissä mm. asioissa, okei, okay, sitten jos mennään johonkin tiettyihin asioihin, on se sitten aborttia tai jotain, mitä nämä on, niin niissä saattaa tulla mm. sitten. Mutta joissa ei se tarkoita sitä, että jos jossain asioissa on eri mieltä, sä et voisi hyväksyä jotain toisia asioita. Totta kyllä. kai sitten teet lopussa sen päätöksen, että onko siellä enemmän niitä hyviä kuin huonoja. Mm. Mutta tota, en mä tiedä muita, Jutta Urpilainen on ollut aika paljon piilossa. Hänhän hän on ollut siellä jossain. Se tuli aika myöhään tuohon niin, kisaan. Rajojen ulkopuolella ei hänellä ollut ehkä siinä niinku todellista mahkua kyllä. käytännössä mm. ollenkaan. Eikä tiedä Jalliskin tiesi, että ei hänellä ole Juttakin osaa kyllä puhua. Kyllä se niin kuin... Erittäin hyvin. Niin, ja hänelläkin on kokemus on iso. Niin, että hän on ollut monessa mukana. nimikin on semmoinen, että mä muistan se on niin nuoruudesta. Kyllä. Öö, sitten ketä meillä oli muita? No Jallis. No Jallis oli, Jalliskin ties varmasti, että ei mutta mm. hän lähti sinne. Hän oli ottanut vähän jenkkityylistä tätä asennetta siihen, että hän rupesi kaivaa niin lokaa ja ikään kuin koitti mm. semmoisella, sitä Joo, kautta tehdä niitä. Olisin, että... Mä kaivannut ehkä enemmän sitä niin kaikilta vähän toisiaan se kohtaa. Et mun mielestä siinä oltiin, siinä oltiin vähän lii, liian niinku mukavia. Hmm. Ja olisi pitänyt päästä vähän mukavuusolla. Haavisto ei missään vaiheessa näistä karunakaupoista kukaan antanut kysellä, että mikä se homma, kun suomalaiset maksaa niin hemmetisti, että kun karuna myytiin raskalaisesti, sijoittajille, hinnat nousivat. Mitäs tämä isistä juttu? Haettiinko se? siitäkään oikein missään? Oliko se aika laittomasti haettu Siinä oli jotain hässäkkää. Hmm. Stupia korvennettiin hänen päätöksistä ja hän sanoi, että on ollut väärässä. Hmm. No, kaikki on. Tehty. Mä, mitäs reeni on? Onks reenillä mitään? Mä en muista, en mä mäkään ole niin tarkkaan noita, että mulla on just kanssa, että en mä... Reenikin on fiksu äijä, mutta sekin oli vähän liian, niin kuin, se vähän pliisu kuitenkin? Niin. Liian varovainen tai semmoinen, mutta tota, ois, ei, ei, kyllä hänestäkin varmaan ihan hyvä pressaus olisi voinut tulla. Niin, kyllä. Joo, en tiedä. Siis periaatteessa tietyllä tapaa, joo, kaikki ihan hyviä ehdokkaita, mutta että en mä tiedä. Mitäs Lee Anderson? Lee Anderson, hän on myös semmoinen, hän on hän on vähän semmoinen, mä sanoisin tämmöinen, mitä mä tykkään kyllä, että poliitikkojen pitäisikin olla. Mä, mä en, kans, mä en kuulu siihen kategoriaan, että poliitikot on niitä, että kravatti suorassa jo ollaan näin. Ja, että hänessäkin on sitä semmoista pientä tämmöistä, niinku mitä mä sanoisin, tämmöistä pop-rock-asennetta, tiedätkö? Että ei hän ole semmoinen. Mä tikkaan siinä, siinä mielessä, että hän, hän on tuolla ja hän vetää kolmosta tuopista tuolla noin eduskuntaistunnon jälkeen jossain kalliolaispaarissa. Jaa. Niin mä tietyllä tapaa tykkään, että siinä on vähän semmoista, että ne ei ole ihan, koska pitää kuitenkin muistaa, vaikka ne edustaa kansaa, mutta ne on kansalaisia, niin se, että et, et, et miksi heidät pitää tehdä tiettyyn muottiin, vähän niin kuin jossain Englannissa että se koulut, että kouluasut ja näin. Ne on lapsia. Että antakaa niitä olla lapsia. Sama tässä, ne on, he on, kansalaisia. Heidän pitää tietää asioista, heidän pitää edustaa, heidän pitää Suomen parasta ajatella. Se, että jos hän menee kaljalle johonkin, vai se, että hän menee lennättää leijaa puistoon, niin ei sillä mun mielestä pitäisi olla väliä. Ei, ei, Tiedätkö ei. Mites, mites Haaviston seksuaalisuus? Se tulee vaikuttamaan. Mä toivon, että se ei tule vaikuttamaan kumpaakaan suuntaan, koska se, se ei ole tästä niin olennaista mun mielestä. Niin mä luulen, että sekä Stup ja Haavisto itse ei halua, että mm -hmm. sillä on positiivista eikä negatiivista vaikutusta, mm -hmm. koska nyt jälleen kerran metsitään me presidenttiä, jolla pitäisi olla ne presidentiset kyvyt ja ne, mitä me halutaan presidentiltä. Mm -hmm. Eli se, että, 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 että onko se playboy? oot sä miesten mies, oot sä naisten nainen, kuka sä oot, niin näähän, eihän nää, ole, näähän ei liity siihen millään tavalla. Ainakaan, ainakaan mun käsittääkseni. Ei, ei, ja mä en mä... ainakaan tee päätöstä sen mukaan, että kyllä mä kuuntelen ja katon, että, ja niin kuin tässäkin puhuit, se edustavuus ja, ja ketä mm. näin. Niin siinä mielessä. En, mm. en, en, mä, en, jaksa uskoa, että kumpikaan on sillä Pitäisikö jätä... sun mielestä pressalla olla enemmän valtaa? Pitäis. Pitäisi olla mun mielestä. Ihan ehdottomasti pitäis olla. Ja, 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 ja se justi, että Niitä voi olla perustusoikeudellista valtaa, voisi lisätä, mutta myöskin tietyllä tapaa me tarvitaan semmoinen ehkä vähän kekkostyyppinen presidentti, joka oikeasti jotain kautta sit hoitaa niitä asioita. Mm -hmm. Mutta nyt kun se on näin, niin sit pitää olla ainakin sit se edustava, joka kuitenkin ymmärtää ja osaa pitää ne suhteet. Ja mikä tärkeintä, pitää sen Suomen puolta, Kyllä. eikä niin kuin meidän EU-ssa, meidän MEPIT ja muut, ne pyllistelee siellä ja ottaa kaikki vastaan. Tää, niin kuin maanviljelijät, luonto nyt tämä pullopanttihomma okay, näe. Okei, nää... okay, mennään, mennään. Ehkä jutella, toisella kertaa. Jutellaan ollaan Joo. kertaa. Meillä on, okay. meillä on kohta kiire jo. Joo, nyt on pois. Nyt niin me lähdetään. Kiitos. Ei mitään, kiitos. ai.